sitten kotimaahan SM Itäralli, joka oli Suomen mestaruusosakilpailu kaikissa ryhmissä, siis ryhmässä 2, A ja B. Odotettavissa oli kovavauhtinen kilpailu, tunnetaanhan Joensuun alueen tiet todella nopeina. Kilpailun on ilmoittautunut mukaan koko kärkikaarti, Antero Laineen etunenässä. No niin, Antero Laineen, jota jälleen kerran veikataan sitten yhdeksi voittajaehdokkaaksi täällä. Onko peli tiskussa? No ei ole, meitä vaivaa se sama sähkövika, mikä on talvella ollut. Sitä ei ole saatu selvitettyä. Jos nyt kuitenkin täällä kävisi sillä tavalla, että voitto jälleen kerran tulisi, niin tarkoittaisiko se sitten sitä, että siirtyisit ajamaan A-ryhmän pisteistä, mistä on puhuttu tuolla ainakin lehtien palstoilla? Vaikkei tuu voittoon, niin kyllä mä ehdottomasti siirryn ajamaan A-ryhmän autoon. Ja merkki on mikä? Golfi. Ja oletko saanut jo kyseisen auton, tai oletko päässyt kokeilemaan? En ole ikinä ajanut kyseistä autoa ja auto on vielä työn alla. Se valmistuu ehkä noin 3 viikon päästä. Mites sitten kartturi Jari Niemi, joka on paremmin tunnettu tuolta kuljettajan puolelta? Mikä sai lähtemään nyt tähän Antsan viereen? Opetusta tämmöiseen nelivetoisen auton ajamiseen. Tarkoitus on itse ajaa samanlaisella autolla Jyväskylän suureen ja muutaman pikkukilpailun. Hieno katsoa, miten tämmöinen mestari vie tämmöistä autoa. No, oletko istunut yhtään vieressä? Oletko käynyt koittamassa? No hyvin vähän. Kaikki on sitten uutta ja vauhtia varmasti riittää Antsulla täällä. Kyllä, jos ei riitä, niin pyydetään lisää. No täällä on tietysti paljon kovia kuljettajia, että vaikea pärjätä, mutta yritetään mahdollisimman paljon SM-pisteitä ryhmässä B. Joko olet päässyt sinuiksi tämän auton kanssa? Alkuun oli vähän vaikeuksia, kun tehoa on niin hirveästi. Kyllä on päässyt joo, ja tietysti näin kesäkelillään niin on ihan mukava, että on tehoa. Entäs kilpailuohjelma tälle vuodelle? Lähdetkö esimerkiksi Jyväskylään? Jyväskylään kyllä joo, ja sitten näitä SM-kilpailuja, että ei ole muuta tiedossa. No niin, Sebastian Lindholm lähtee tähän Itäralliin A-ryhmän SM-johdossa. Aiheuttaako mitään paineita? No ei mun mielestä sikäli, että täällä on vielä niin monta kisaa jäljellä ja multa puuttuu ainoastaan 2 kilpailusta pisteet, että on vaikka varaa epäonnistua tässä, että se ei vielä kaada kaikkia. Mitä mieltä olet siitä, kun on puhuttu, että Antero Laineen tämän kilpailun jälkeen ryhtyisi ajamaan sitten A-ryhmän SM-pisteistä? Pidätkö tätä jonkinlaisena uhkana? Ei, se on vaan tervetullutta, että tulee lisää kilpailijoita ja kamppailu kiristyy. Entäs sitten sinun kilpailuohjelmasi tuolla ulkomailla, oletko lähdössä sinne? Lähden nyt tän kesäkuun lopussa ajamaan tätä Challenge Cup-sarjaa Belgiassa ja siitä Saksaan sen 2 viikkoa sen jälkeen. Entäs sitten muita kilpailuja, onko suunnitelmissa? Lähdetkö Jyväskylään? Kyllä. Ja millä ajokilla sitten Jyväskylään? Tällä samalla Audi 80. Ensimmäinen erikoiskoe, Ylämyllyn maastorata. Laine tempaisee heti 3 sekunnin pohjat. Kameramme seuraavat kuljettajien menoa ensin 4:ltä ensimmäiseltä pätkältä, jonka jälkeen käydään tauolla ja samalla systeemillä 4 seuraavaa pätkää. Toisella erikoiskokeella Laine pysäyttää kellot aikaan tasan 3 minuuttia, joka on jälleen nopein aika. 3. erikoiskoetta 14 kilometrin pituista kyykkää hallitsee jälleen 11 sekunnin marginaalilla johtaja Laine. Tässä vaiheessa Antsan johto oli jo 26 sekuntia. Seuraavaksi siirryttiin Sarvinkiin, joka oli 7 kilometrin mittainen. Jälleen kirjattiin Antsalle pohja-aika. Nyt eroa 2:een oli 6 sekuntia. Karjo Sulberg aloittaa vakuuttavasti. 3 sekuntia Antsasta ja toinen. Seuraavalla Pyytivaaran 5,5 kilometrin pätkällä lähes sama tahti jatkuu. Nyt Kari on 3., 5 sekuntia pohjista.
Pitkällä Kyykän erikoiskokeella helsinkiläinen toimitusjohtaja ei yllä parhaimpaansa. 10 ajalla 9.46, joka on 29 sekuntia pohjista. Tässä vaiheessa hän on kuitenkin neljäs, 10 sekunnin päässä kolmannesta tilasta. Nelosella alkaa taas meno maittaa. Hän on neljäs, 9 sekuntia pohjista. Ja tämän pätkän jälkeen Coveron tauolla voitiin todeta AKK:n puheenjohtajan olevan neljäntenä tasa-ajalla Heinosen Timpan kanssa. Helsinkiläinen taksiautoilija Harri Väänänen, joka muistetaan kovana kuskina muun muassa ykköryhmän eskortilla, on nyt jo muutamia vuosia tahkonut SM-sarjaa tällä alitehoisella B-ryhmän ladalla. Siitä huolimatta sijoitukset ovat olleet kärkiluokkaa. Ensimmäisellä erikoiskokeella hän on 13, ajalla 1.56, joka on 10 sekuntia pohjista. Erittäin hyvin, kun ottaa huomioon, että tehoero Antsan Quattroon on lähes 200 hevosvoimaa. Toisella erikoiskokeella nopeat tiet kostautuvat Harrille. Hän ei mahdu 15 parhaan joukkoon. Kolmosella ei myöskään vauhtia löydy. 29, 42 sekuntia pohjista. Neljännellä erikoiskokeella on tasaista. 25 sekuntia eroa laineeseen, siitä huolimatta vasta 70. Tämän vuoden komeetta maastossa ja rallissa taitoja on näytellyt vihtiläinen kuorma-autoilija Hannu Deger. Ykkösellä 9 sekuntia pohjista. Kakkosella sijoitus paranee parilla pykälällä. 7 sekuntia pohjista. Kolmosella alkaa BDA laulaa. 9.28 aika on toiseksi nopein. 11 sekuntia pohjista. Tässä vaiheessa oli Hannu noussut yleiskilpailun kolmannelle sijalle ja vaivainen sekunti erotti hänet kakkostilasta. Minna Sillankorva, Arja Haimakainen. Hämeenlinnalaistyttö on tänä vuonna lopullisesti lyönyt itsensä läpi rallimaailmaan ja on vakava SM-mitali ehdokas ryhmässä B. Ajokkina jo tutuksi tullut RX-7 Mazda, joka vuoden alussa sai lisäpotkua koneeseen ja liikkuu nyt reilun 300 hevosvoiman potkima. Ykkösellä kirjattiin Minnalle aika 1.55, joka on sama kuin Degertillä, Paakkarilla ja Saarenpää. Kakkosella Minna kartturina on muuten tällä kertaa Arja Haimakainen, virittäjä Velho Alin tytär, pitää samaa linjaa. Jälleen 9, 8 sekuntia pohjista. Pitkällä pätkällä Minna on 12, tasan puolen minuutin päässä kärjestä. Taukoa edeltävällä pätkällä hän ei jostain syystä ehdi 15 parhaan joukkoon. Saa nähdä, mihin tyttö pystyy ensi vuonna. Pitäisi Amatsalle tulla nelivetoinen versio niin 323 kuin RX-7-kin. Omatekoisella RX-7-nelivedollahan on Amerikan mantereella ajanut Rod Millen, mutta siellä ei luokituksista olla ihan yhtä tarkkoja kuin meillä Suomessa. Kyösti Hämäläinen, Heikki Ahola, Ford Escort RS 2000 ja ryhmä 2. 11-kertainen Suomen mestari, suomalaisten rallipolkujen kruunaamaton kuningas Kyösti Hämäläinen aloittaa jälleen tuttuun tyyliin hätyttelemällä parisataa hevosvoimaa tehokkaampia Audeja. Kolmas ajalla 1.51, 5 sekuntia pohjista ja kakkoryhmässä 3 sekunnin pohjat ennen Pentti Tarkkalaa. Kakkosella Kyösti ei yllä parhaimpaansa. 52, tosin vain 15 sekuntia pohjista. Kolmosella hän on 8, 27 sekuntia pohjista ja kakkoryhmässä 3. Tässä vaiheessa alkoi ryhmän voitto uhkaavasti luisua mestarin käsistä. Nelosella ei Kyösti myöskään mahdu 15 parhaan joukkoon, ja tauon jälkeen hän on kakkoryhmässä toisena, 11 sekunnin päässä paikkakunnan omasta pojasta Seppo Mustosesta.
Seppo Mustonen on mies, joka on kiertänyt rallipolkuja vuosikausia tasaisella menestyksellä. Tänä vuonna on tähtäimessä kakkoryhmän Suomen mestaruus. Ykkösellä ei paikkakuntalainen yllä kuitenkaan parhaimpaansa. Kakkosella nopeat tiet alkavat maittaa ja mies on 13. Ainoastaan 2 sekuntia ryhmän pohjista. Pitkällä 3. erikoiskokeella tulevat miehen kyvyt esiin. 4. 9.32, 15 sekuntia pohjista, mutta kakkoryhmässä 11 sekunnin pohjat ennen aavikkoa. Ennen taukoa tahti jatkuu 9.4.19 jaetut ryhmäpohjat Paakkarin ja aavikon kanssa. Teijo Paakkari on mies, joka on tänä vuonna tosissaan hätytellyt Suomen rallikärkeä. Mutta pienet ulosajot ovat pudottaneet hänet aina palkintopallilta. Ykkösellä hän on 11 ajalla 1.55, joka on 11 sekuntia pohja-aikaa hitaampi. Kakkosella vauhti kasvaa. 8. 3.07 ja 2 sekunnin ryhmäpohjat. 3. vauhti laantuu hieman. Nyt kakkoryhmän 4. ajalla 9.49. 4. kakkoryhmässä on tiukkaa. Paakkari ajaa ajan 4.19, mutta samoille sekunneille ehtivät Mustonen ja Aavikko. Blue Rose-tiimin väreissä ajava Sebastian Lindholm aloittaa vakuuttavasti. Ylämyllyllä heltiää 4. sija ajalla 1.51, joka on samalla A-ryhmän pohja-aika. Pyytivaarassa Lindholm ei ehdi jostain syystä kärjen tahtiin. 8 sekuntia pohjista ja 10. Kolmosella löytyy vauhti uudestaan. A-ryhmän pohjat ja yleiskilpailun 3. 13 sekuntia Antsasta. Sama tahti jatkuu 4. jälleen 3. Nyt 8 sekuntia pohjista, mutta A-ryhmän pohjat kirjataan hänelle. Hyvinkääläinen Timo Heinonen maastoi on Suomen mestari tältä vuodelta. Hän aloittaa myös vakuuttavasti. 1. 5. ajalla 1.51, 5 sekuntia pohjista ja A-ryhmän 2. Tosin tasoissa Sebastian Lindholmin kanssa, jotenka A-ryhmän kärjessä käydään vielä kova kamppailu. Timppa Heinosellahan ajokki vaihtuu tässä vuoden lopussa tai viimeistään ensi vuoden alkuun mennessä hieman isompaan laitteeseen. Kakkosella edelleen tasaista, jälleen sama aika kuin Sebastianilla, eli 3.08 ja 11 nopein. 3. hän on jälleen A-ryhmän 2, 7 sekunnin päässä ryhmäpohjista. Taukoa edeltävällä pätkällä ei Timppa oikein onnistunut. 13. ajalla 4.20, joka on kuitenkin ainoastaan 5 sekuntia hitaampi kuin ryhmäpohja. Tomi Palmqvist seuraa kehitystä ja on vaihtanut BDA nelivetoiseen Audiin. Samalla on tullut sponsoriksi mukaan Finlux. Totuttelusta huolimatta heltiä 1. 6. nopein aika, 6 sekuntia pohjista. Kakkosella nelivetoinen alkaa kulkea. 2. sekunnin päässä kärjestä. 3. Tomi ei löydä vauhtia. 15. ajalla 9.49. 4. alkaa jälleen nousu kohti kärkeä. 5. ajalla 4.16, joka on 9 sekuntia nelivetoekspertti Lainetta hitaampi. Mikko Sundström jo elämänsä lyhyimmän kisan. Tässä syy. Siirtäjä taisi mennä poikki. Mä runnoin liian kovaa varmaan tuot 3. Ei meillä ole koskaan mennyt ennen vaihteensiirtoa. 4 erikoiskoetta on takana. Antero Laineen johdolla tullaan tauolle. Mitäs? Eikö homma ole ihan hoidossa, mutta totkaa tätä paikkakunnan miestä. Nyt täytyy katsoa korosta, miten se tulee sitten. Entäs auto, onko toiminut?
No se toimii niin kuin se voi toimia. Ei se täydellisesti ole toiminut, mutta ei se ole kiukutellutkaan mitään ihmeitä. Hannu Degert oli tässä vaiheessa kilpailun kakkosena ja siis B-ryhmässä myöskin toisena. Mutta ainoastaan sekunnin päässä niskaan huokaili Blue Rose-tiimin Sebastian Lindholm, joka samalla piti A-ryhmän johtopaikkaa hallussa. Laineen tasaisen tappava tahti jatkui tauolta. Neljällä viimeisellä erikoiskokeella 3 pohjat ja yleiskilpailun voitto sekä 16 SM-pistettä. Ja hänen voittomarginaalinsa oli 53 sekuntia. Karjo Sulberg ei sitten loppujen lopuksi päässyt maaliin asti. Latausjännite laski sen verran alas, että bensapumput eivät enää suostuneet toimivaan, ja näin oli AKK:n puheenjohtajan heitettävä pyyhe kehään. Harri Väänänen taisteli sitkeästi loppuun asti alitehoisella autollaan, mutta sijoitus oli niinkin huono kuin 43. Hannu Degert tuli lopun yhtä kovaa kuin alunkin ja taisteli jopa välillä tasapäisesti Antero Laineenkin kanssa. Loppusijoitukseksi tuli toinen yleiskilpailussa ja 53 sekuntia mestarille jääneen. Minna Sillankorva Arja Haimakainen Mazda RX-7:llaan tuli myöskin hienosti. Välillä 10 joukossa, pätkäajoissa ja aika useinkin, loppusijoitukseksi 16 yleiskilpailussa. Ja Minnallehan nämä kovavauhtiset tiet sopivat paremmin kuin hitaat, sikäli yllättävä juttu, että tyttölapsella kanttia löytyy ajaa vähän kovempaa. Kakkoryhmän korkeimmat SM-pisteet vei odotetusti Kyösti Hämäläinen. Hän pystyi lopussa sitten venymään ohi Seppo Mustosen uudestaan. Ja yleiskilpailussa hän oli 3. Pentti Tarkkalalla ei ajo maistunut tällä kertaa, ainoastaan 3 SM-pistettä kilahti pussiin. Ajokkihan on vuokrattu Timon Wheelsiltä, jonka vuokrauslistalta löytyy muun muassa Audi Quattroa, PDAta, muutama tällainen samanlainen Opeli. Teijo Paakkari tuli loppua kohti varmasti ja vakuuttavasti 3. sija kakkoryhmässä. Ainoastaan 5 sekuntia erotti hänet Mustosesta ja 10 sekuntia oli eroa Kyöstiin. Melkoisen tarkaksi meni lopussa kilpailu. Martti Kangas oli myöskin vaikeuksissa. Tässä oikea etupyörä on puhjennut. Hän joutui ajamaan tyhjentyneellä renkaalla pitkän matkan ennen kuin sitten vielä kesken pätkän vaihtoisen. Näin ollen sijoitus pudotti miehen SM-pisteeltä. Seppo Mustonen yleiskilpailussa 4. ja kakkoryhmän toiseksi nopein ja 14 SM-pistettä. Mies on yhä lähempänä Suomen mestaruusmitalia. Tässä vaiheessa hän on SM:ssä 2. Sebastian Lindholm, joka sitten lopuksi intoutui hieman liian kovaan vauhtiin ja kaatoi tuon kuvan kauniin 80 Quattron. Näin meni korkeimmat pisteet ja meni myöskin auto lunastuskuntoon. Timo Heinonen ehti olla jo A-ryhmän kärjessä vähän aikaa, mutta epäonni vainosi häntä. Auto pysähtyi kesken viimeistä erikoiskoetta ja minuutin päästä se sitten taas suvaitsi lähteä käyntiin ja näin ryhmän johtoasema vaihtui 7. tilaan. Tomi Palmqvistilla ei myöskään mennyt yhtään sen paremmin. Hänkin joutui keskeyttämään öljynpaineiden katoamisen myötä ja tuo Audin moottori on sen verran kallis, että jos vielä jotain on pelastettavissa, niin kannattaa kyllä lopettaa siinä vaiheessa, kun valo alkaa vilkkua. Tähän päättyi 18 OP Itäralli. Kisa oli niin kuljettajien kuin järjestäjienkin mielestä onnistunut. Menemme vielä tämän nauhan puitteissa seuraamaan Markku Alenin testejä ennen vuoden 1985 Jyväskylän suurajoja.
Marraskuun alkupuolella Lancia rahtasi jälleen kerran harjoitus sekä huoltokaluston Italiasta Suomeen ja Karkkilan maisemiin, Markku Alenin tutulle mökkitielle Antiaisiin, jossa jälleen joka vuotiseen tapaan testattiin niin renkaita kuin kalustoa Jyväskylän suurajoja varten. Lanssiahan on saanut uuden moottorin, jossa tehoa on vielä jonkun verran enemmän kuin vanhassa, ja auto on keventynyt noin 40 kilolla. Neliveto ei kuitenkaan tule vielä Jyväskylässä näyttäytymään. Markku Alén, olet nyt testaillut Lancian takavetosta autoa täällä mökkitielläsi. Onko löytynyt mitään parannuksia Jyväskylän silmään pitää? No kyllä me ollaan koko ajan parannetaan ja meillä on vielä huominen päivä aikaa tehdä tuota autoa. Että kyllä me ollaan tultu paljon nopeammaksi kuin vimmua, mutta eihän me olla missään tapauksessa niin nopeita kuin pesee Audista. Ei nyt kukaan tiedä kuin nopea se tällä hetkellä on tämä Evolution, onko se kolmonen jo peräti. Jyväskylässä näyttäisi, jos mä lähden yleensä ajaa, että mä päätän itsekin myös sen vasta ylihuomenna perjantaina, mitä mä teen. Et tällä hetkellä 50% on, että mä lähden ja 50 on tein, että huomenna päivä ratkaisee, mitä me tehdään Jyväskylässä pehmeällä tiellä. Tämähän on kova tie, että tästä toi auto menee hyvin. Sun päätöksesi perustuu siis ihan siihen, että miten sä katsot, että sulla on mahdollisuuksia Jyväskylässä? Joo, kyllä mä näin katson sen ihan, että jos ei ole mahdollisuuksia ja että jos mulla on kolme joukkoa mahdollisuus, silloin mä voin lähteä, mutta jos näyttää siltä, että pehmeällä tiellä me ollaan todella hukassa, niin kyllä mä silloin en lähde mukaan. Voitko kertoa, millä tavalla tämä auto on parantunut nyt viime vuotiseen verrattuna? No me ollaan päästy keventämään sitä autoa noin 40 kiloa. Ja sitten me ollaan saatu moottori enemmän hevosvoimia ja meillä on pidempi perä. Että meillä oli viime vähän loppusuorahan ylänopeudet. Ja nyt meillä on joku 15 kilometriä, me mennään joku 192 tällä pitkällä perällä. Että kyllä siinä parannuksia on, mutta kaikki muutkin on parantunut. Että yksin me ja saatiin katsoa kaksivetoinen normaali auto, niin siinä on hirveä. Siinä antaa paljon muille etua. Miten sä tykkäät niin kuin sellainen kisa kuin Jyväskylä, niin sä tiedät, että sä oot altavastajana, niin miltä se tuntuu noin henkisesti lähteä sellaiseen kisaan, vaikka auto olisi kuinka hyvä, niin sehän on kova homma. Se on se probleema just, että mitä mä sanoin, ja pallo on nyt mulle, että tehdä se on itse asiassa oma päätös, ja ne eivät halua ehdottaa, että mä ajan, koska mulla on autot ja vehkeet tänne tullut ja kaikki ja huollot. Mut katsotaan nyt, että en mä oo ennenkään halunnut lähteä, että mä olisin täysin häviänä lähtenyt ralliin tai mukaan kilpailuun. Et jos mä siinä lähden, niin kyllä mä sit lähden voittamaan sitä myös jollain lailla. Että täytyy sit katsoa, mikä on muidenkin nopeus ja noin poispäin. Eihän se helppo oo. Mitä sä odotat teidän uudelta tältä nelivetoautolta ja miltä se tuntuu? Meillä on vielä siellä aika paljon pieniä probleemoja, mutta kuitenkin, että me ollaan nyt ajettu mille pistäettiin viime viikon loppuna, se auto oli positiivinen, siellä parantunut paljon Sardinia nähden. Kyllä mä uskon, että me ollaan voittaja-autoja tuolla Sanremossa. Ollaan varmasti hyvin mukana ja ehdottomasti ensi vuosi, kun alkaa, niin silloin viimeistään me päästään muiden vauhtia parempaan kuin ne. Mitä tästä teidän nelivetoautosta tykkäät sä, että siinä on niinku lukuisten osatekijöiden summa, että se tulee voittaja-auto, vai onko siinä jotain määrättyä hyviä ratkaisuja verrattuna Audi ja Peugeot? No en mä tiedä oikein vielä, se on vaikea sanoa. Me oltiin nyt tää mille pistosotti meille, että me ollaan niin paljon nopeampia kuin muut tällä hetkellä, mitä siinä normaali on. Se oli just problema, että siellä ei ollut yhtään Peugeotia eikä Audia, mutta siinä on mä uskon paino jakautumaan yksi erittäin tärkeä, joka meidän autossa on todella hyvä. Sitten meillä on moottori, johon mä en ole vielä ihan tyytyväinen itse, että meillä puuttuu alakierrokset, että meillä on kunnolla vääntöä, mutta mä luulen, että ne on kaksi. Että meillä on todella
todella viimeisen päälle tekniikka, jota ollaan saatu muilta ennen kuin hyönteinen neliveto ja moottori, kun saadaan se toimimaan. Ja sitten kaikki muu, mitä siinä pystytään pitämään pientä salaisuutena vielä.